Moi! Lihasperäinen huimaus. Mitä se on, mitä se tarkoittaa ja miten sitä hoidetaan? Huimausta on erityyppistä ja eri johtuvia, mutta jos puhutaan nyt lihasperäisestä huimauksesta, että jos lihakset on täällä niska-hartiaseudun alueella kireät ja tukossa, että veri ei pääse kiertämään ja hermotus ei pääse kulkemaan, niin sitä hoidetaan hierontahoidolla myös samalla lailla kuin olisi lihasperäistä lihasperäistä päänsärkyä ja sitten yleisesti niin kuin lihaskireyksiä niskahartiaseudulla. Se voi olla, että siellä niin kuin ei ole niitä niskahartialihasten kipuja välttämättä täällä samalla lailla, vaan se oire tulee sitten vaan niin kuin huimauksena. Ja ei oikein tiedä, että voi olla vähän niin kuin kovatkin ne lihakset tai sillä jäykät, mutta ei välttämättä kipuile, vaan että sitten tulee sitä pientä huimausta. Ja mulla on yhtenä esimerkkinä ollut asiakas, joka kävi lääkärissä huimauksen takia ja lääkäri sitten totesi, että sulla on vaan lihakset nyt täällä niskahartiaseudulla niin kireet, että hieronta auttaisi varmasti siihen, että meepä hierojalle. Ja sitten hän tuli mun luo ja oliko meillä 2 kertaa 45 minuutin aika, mikä riitti sitten siihen, että asiakas sanoi, että nyt ei ole huimausta enää, että kaikki hyvin. Eli se oli oikea diagnoosi sitten siihen. Mutta tosiaan huimausta voi esiintyä lihaksista johtuvista kireyksistä ja siinä hoidetaan samoja lihaksia kuin muissakin niskahartia-alueen vaivoissa täältä lapaluun alueelta, rangan ja lapaluun välit ja sitten kaulan alue, rangan alue ja sitten kallonpohja tarkasti myöskin siellä sitten arvioidaan, että kuinka kireellä ne on ja sitten päänahkaa on hyvä myöskin hieroa siinä. Eli samalla lailla hoidetaan sitä niskahartia-aluetta kuin muissakin kiputiloissa. Ja mulla on miniverkkokurssi näihin monin erilaisiin oireihin, mitkä vaikuttaa niskahartian alueella, niin se on tarkoitettu kumppanin kanssa tehtäväksi, jossa mä opetan siis hieromaan nämä niskahartian alueen tärkeät lihakset ja sen kokonaisuuden. Eli tosi kattava paketti miniverkkokurssina. Ja nyt sitten, jos asia ja aihe kiinnostaa, niin klikkaa lisätietoja ja nähdään sitten kurssilla.